Maltti riittää viivassa, yrittää päädy kautta maalin eteen, mutta kiekko pyörähtää toiseen kulmaan. Nummeli loukkaantuu. Hän yrittää hakea taklausta, mutta loukkaantuu itse. Ja nyt valitettavasti täällä yleisö taputtaa käsiään. Mitä menee? Nivus vai mitä menee? No, pitää käyttää olkapää. Ja se olkapää on. Kovan hinnan tästä nummeri joutuu maksamaan. Ai, menee yli. Olkapää. Oma taklaus menee laitaa päin.